Inspiradio, jakso, numero. XYZ. Näin Nobody on. Knows. Mutta täytyy sanoa, että aika iso fiilistely tällä hetkellä. Tuossa vuosien varrella, kun laitettiin kysymystä yleisöltä, vieraista, joo, niin eräs nimi, eräs mystinen taruolento on noussut esiin listalla todella korkealle monta kertaa. Ja hän on Pekka Hyysala. Eihän. Kela on minkä chonkke, koska meillä on Pekka vieraan täällä. Hirveet. Moro. Moro. Sydämellisesti tervetuloa. Tosi kiva, hei, kun pääsit kiireellä tässä paikalle. Tosi siisti päästä. Eikä mul niin kiire ollut. No kyllähän. Tämä oli toka-aika, mitä Jaska ehdotti. Aattele. No niin. Hyvää haista. Oh. Mutta ennen kuin mennään aikakoneella erilaisiin paikkoihin, niin mitä Pekka jätkä viikko? Mikä nyt on niinku perjantai-päivä ja nyt on niinku, jos katsot vähän mennyttä viikkoa, niin mitä kaikkea sä oot tehnyt? No, mä oon treenannut Turussa niinku maanantain, tiistain, keskiviikko, torstaina. Mulla taisi olla joku työhomma siellä. Joku väkinäinen. Ja sit ei mulla ole ikinä väkinäisiä keikkoja. Erittäin hyvä. Mut ei mulla ollut kyllä esiintymistäkään. Et joku jonkun toisenlainen työkeikka. Mut sit torstaina me tultiin tänne Helsinkiin, kävästiin tuossa I Love Me-messujen näytteille asettamis rumban keskellä ja sit me mentiin nukkumaan. Mä just mietin tänään aamulla sitä, että mun pitää oikeesti alkaa aina miettimään illalla silleen, ottaa joku 10 minuuttia tai 20 minuuttia, että miettii, mitä sinä päivän on tehty, koska mulla on niin hulluksi mennyt tämä aikataulu nyt, että mä oon nähnyt hyvin monta ystävää, jotka niinku on painanut tätä työtä. Oravan pyörää, jotain sotkenut ympäriinsä. Joo. Niillä ei ole mitään hajua edes, että mitä eilen tapahtui. Totta. Niin että olisi joka päivä niinku aika painaa mieleen ne parhaat, joo, jutut, mitä sinä päivän on tapahtunut. Toi on kova. Mä itse siis, mä oon ehkä joku puoli vuotta, maks vuoden, niin tehnyt ihan samaa. Että nimenomaan siinä vaiheessa, kun menee nukkumaan ja usein silloinhan mieli lähtee, että vitsi, pitäisi nimenomaan ajaa itteensä vähän alas. Ja kun on tämmöinen innokas luonne, niin vaikea on välillä saada unesta kiinni. Mutta mä oon huomannut ton itsellä tosi monellakin tavalla tärkeäksi. Että nimenomaan niin kuin kiittää. Mä teen semmoisen niin kuin vähän kuin kiitollisuuspäiväkirjan kautta, että käy ihan aamut, kun herää, niin mikä on ollut fiilis ja mitä sä oot sitten tehnyt, niin sä muistatkin totta kai sit paljon paremmin. Joo. Ja kiittää niitä kaikkia siisteimpiä juttuja ja sit tulevasta työstä, niin sit pääsee ihan jotenkin erilaiseen tunnelmaan siihen. Todellakin. Hyvä mieli. Onko Pekka sulla jotain? Mä seuraan sua Instagramissa aktiivisesti ja tänäänkin oli jossain Skandikin käytävällä kääpiökävelyä ja näin. Mitä pois. Sä nauraat siinä? No siis se vaan, että miten asennetta siinä on justiinsa, että melkein joka päivä sulla on joku niinku treenisetti siellä ja näin, niin kuinka usein sä teet ja minkä tyyppistä treeniä tänä päivänä? Mähän aloin tekemään vuonna 2015 tämmöistä Vaasa-konsept-nimistä kuntoutusta. Se on ihan järjettömän vaativaa. Ja siinä on niin kuin tulee satoja
tai tuhansia harjoituksia joka päivä. Mutta parasta siinä on se, että sitä voi tehdä mistahansa, on vaan tilaa ympärillä. Sä et tarvi siihen muuta kuin sopivat vaatteet päälle ja oman motivaatio. Mielellään sille ilman lämpötila siihen 20 plus miinus 10 astet. Et esimerkiksi tuolla ulkon nyt pakkasessa, niin ei olisi kovin siisti reenata, mut tälleen kun tekee töitä, niin aivot, mä oon huomannut sen itekin, että aivot, kun ne on plastinen elin, niin ihminen ei vaan oo ikinä valmis, että on mahdollista tehdä muutoksia niin kuin milloin tahansa. Ja mä jahtaan niitä muutoksia positiivisen suuntaan Vaasa-konsept-liikkeiden avulla. Vau. Hei, mua kiinnostaa. Oliko siinä, mistä tulee nimi Vaasa-konseptia? Oliko siinä joku Intia-linkki kanssa? Joo. Tämä nimi tulee kehittäjän sukunimestä. Okay. Ja mä en tee jyrkästi enää pelkästään Vaasa-konseptia. Ja se johtuu juurikin siitä, että tämä kehittäjä on, miten mä tämän muotoilisin kauniisti, vähän niin kuin kuku. niin. Siis kaikella kunnioituksella häntä kohtaan, mutta hän ei ymmärrä suomea. Eikä hän tuu luultavasti koskaan näkemään tai kuulemaan tätä. Niin, esimerkiksi se, että mä teen myös muita asioita kuin vaan Vaasa-konseptia. Ja mä koen hyötyväni esimerkiksi laskettelusta. Kova. Ja tämmöisistä asioista, mistä mä saan niinku itselle hyvää mieltä. Ja vaikka tunnen itteni iloiseksi, niin mä panostan niihin aikaa totta kai. Mutta hän on sitä mieltä, että ei mitään muuta. Mm-hmm. Maailmassa ei ole mitään muut kuin se Vaasa-konsepti. Bruce Leehan sanoi aikoinaan, että be more like water, my friend. Et ei välttämättä tarvii kuitenkaan mennä ihan siihen tiettyyn laatikkoon, että ehkä niinku luontokaan ei sillä lailla toimi. Ja homeostaasi vai mitä näitä on hienoja sanoja? Joo. Ja se nimenomaan, että hän yritti tulla niinku mun työhön fightbackin, niinku ajaa fightbackin alas kokonaan Vaasa-konseptin tieltä. Joo. Niin, että mun pitäisi mennä Vaasa-konsept-lippu oikeassa niin kädessä. Joo. Ja fightbackin nenäliina voisi olla syvällä takataskus. Niin se ei vaan sopinut mulle. Oikein. Ja toi on vähän niin kuin sitä, että okei, joo, pystytään niin kuin lisäämään neuroplastisuutta liikkeellä ja kaikella tällä, mutta me ollaan ihmisinä aika paljon monimuotoisempia ja just se, että mikä esimerkiksi saa aikaan iloa. Ja näin kuin, että mä mietin usein että sä voit olla se niin kuin neuvostoliittolainen voimistelija tai joku, joka niin kuin vedetään sellaisella niin kuin ruoskalla tiettyyn muotoon ja siinä on tietynlainen kuitenkin pohjustava sellainen niin kuin aika kiukulla painaminen. Mm. Ja sitten mä oon monesti miettinyt, että toisessa äärilaidassa voi olla just joku breakdance-kulttuuri tai joku sellainen, mikä pyörii paljon enemmän sen niin kuin yhteisöllisyyden, tietyn luovan, vähän niin kuin semmoisen hakkerikulttuurin kautta, että sä palautat sille yhteisölle niitä, ja tietysti lumilautailu tai laskettelu, kaikki tää, niin niissä on syvemmällä sellainen niin kuin
paljon laajempi yhteisöllisyys ja muu. Ja totta kai toi on yksi niistä muuttujista, että jos me oikeasti tutkitaan terveyttä, niin yhteisö, niin kuin heittämällä tärkein yksittäinen muuttuja ja näin poispäin. Että sitten jos joku ylen katsoo tavallaan ihmisyyden moniulotteisuutta, niin en yhtään ihmettele, minkä takia niin kuin alkaa tulla vähän allergiaa. Joo. Ja siis mä oon yrittänyt lukuisia kertoja heiluttaa valkoista rauhan lippua tämän kehittäjän silmien edessä, mutta kun hänen kantansa on niin jyrkkä, että mä oon kerran kirjoittanut semmoisen blogipostauksen, missä mä sanoin, että elämässä on niin paljon muutakin kuin Vaasa-konsept, että mä haluun koittaa kaikkea muuta, mutta mä toivon hyvää jatkoa tälle kehittäjälle. Niin mun pitäisi kuulemma poistaa se ihan joka paikasta, pyyhkii nämä sanat maailman historiasta ja itse madella hänen jalkojensa edessä, se voi olla, niin hän voisi harkita, että saisinko mä vielä apua. Noniin. Niin mä ajattelin, että mä koitan tehdä niitä liikkeitä, joita mä jo osaan ja jotka mä tiedän, että on avuksi mulle. Että mä pyrin löytämään kaikkea muutakin hyvää, koska tässä maailmassa on pakko olla jotain muuta toimivaa myöskin. Ja varmasti on. Aivot on niin monimutkainen ja monenlaatuinen elin, että ei sitä yksinkertaisesti voi olla niin, että sulla on aivot, missä on yhteyksiä, hermoratoja, kaikki näitä, niin miljoonia yhteensä, niin että sulla on aivoissas miljoonia aivosoluja, mutta tässä on nämä 100 liikettä, jotka niihin vaikuttaa. Niin, jos ei tietenkään ole. Ei tietenkään, ja jos niin kuin lähtökohtaisesti, että koko tiede ei ymmärrä aivoa yhtään. Että se on niin monimuotoinen, että mitä enemmän siitä sieltä löytyy, niin sitä tajutaan, että sen vähemmän siitä ymmärretään, niin sitten tuskin joku on masteroinut, mutta nyt nämä liikkeet on sellaiset, jotka aina toivat. Ja sitten mulle tulee tuosta mieleen, koska mä näin tota Pekan Instagramista ei ole pitkä aika sitten, niin jätkä hyppi takaperin voltta jonnekin Superparkin tota volttimonttuun ja näin. Joo. Mikä on niinku erittäin kova juttu, koska jos sä otat niinku 15 perus Juhamattia tosta niinku jostain jonosta, niin ei onnistu kovin monelta. Joo, mut mä tähän haluun sanoa sen, että mulla ei oo siis ollut semmoista hetkeä varmaan yli 20 vuoteen, että mä en olisi tiennyt, että miten takaverivoltti tehdään. Mun keho ei vaan pystynyt sitä tekemään, mutta mä oon pikkuhiljaa tehnyt työtä. Muun muassa niillä liikkeillä, mitä sä katsoit tänä aamulla mun Instagramin feedistä, niin pikkuhiljaa, kun ponnistaa sieltä ihan syvimmästä kuopasta, niin se vaan on, että ennen pitkää sieltä pääsee vähän ainakin ylemmäs. Suunta on vaan yhteen suuntaan. Niin. Ja toi on mulle aina kiinnostava ajatus, että jos miettii ketä tahansa, varsinkin urheilijaa tai jotain, jolla on vähän niin kuin solumuistissa joku liikerata tai muut. Missä se vähän niin kuin on nimenomaan? Et sulla on jossain niin kuin kovalevyllä tietynlaisena niin kuin koodikielenä
jonkinlainen skripti, jonkinlainen ajatus. Ja se, että niin kun, mä oon monesti miettinyt sitä, ollaan ehkä aiemmissakin jaksoissa joskus puhuttu, toi IDO-portaal on ehkä paljon popularisoinut tätä ajatusta just, että jos ei sulla esimerkiksi ole tavallaan taaksepäin liikkumisen koko dimensio, se ei ole sulle millään lailla tuttu paikka, niin sulla ei, niin kun sun elämässä ei ole sitä tilaa ollenkaan. Ja joku vaikka, että sä oot liikkunut tosi tutusti sinne suuntaan. Puhu suomeen. Ihan oikeesti. Dimensio. Mä en lähde tähän sun hebreaan. Joo. Mut niin kun palatakseni tohon, niin se, että sulla on niin kun enemmän tilaa vähän niin kuin sun aivoissa, minne sä voit mennä. Et moni ei kykene edes vähän niin kuin ajattelemaan sitä, että miltä tuntuisi liikkua tuonne suuntaan tai näin, koska se ei ole millään lailla tuttu paikka. Ja sitten taas, että sulla on nimenomaan kaikki se tila sisällä, se ja sen jälkeen se on enemmän, että milloin se keho pystyy, niin, pystyy tavallaan toteuttamaan sen. Sä oot monta kertaa tuossa jo maininnut iloisuuden ja positiivisuuden, ja sut on äänestetty Suomen positiivisimmaksi henkilöksi ja muuta. Ja mä oon siitä vieläkin aika positiivisesti superfiiliksi. No, mut se ei ihan parasta, ja niin on minäkin kyllä, ja se tarttuu. Mitkä on semmosia asioita, mistä niin kun herättää sussa sitä iloa ja positiivista? Onko joku semmoinen tietty, mitä sä tykkää tehdä, tai joku tietty ajatus, tai niin kuin mistä sä oikein ammennat sitä? No, mä sanoisin tälleen, että mä vaan yksinkertaisesti rakastan hyviä juttuja. Kun esimerkiksi tää meidän juttu tuokin on täällä, niin en mä viikko sit voinut ajatellakaan, että mihin mä oon tulos, mut vitsi, mulla on siistii jutella teidän kanssa. Se ehkä näkyy mun naamasta. Ehkä se näkyy näistäkin naamoista vähän se, että mekin saatetaan ujosti tykätä. Mut onpa kiva kuulla. Onks jotain semmoista, onks sulla jotain semmoista ihan niin kuin vois sanoa orgaanista jotain, tiedätkö, tähtiin tuijottelu tai nuotion ääressä fiilistely tai jotain tämmöistä niinku nimellisesti aika pientä asiaa, mikä tuottaa sulle jotenkin, tiedätkö, tosi hyvää fiilistä, vaikka niinku sä oot yksin jossain tai mitä ikinä. Niin. No. Puitten halailu. Ei. Tuomas yrittää aina painaa omaa katajakourimisagendaansa muille. Joo, mulla on vähän tommosia fiksaatioita. Mä tykkään liikkua ulkoilmas. Niinku ennen mä tykkäsin siitä, mut nykyään niin se, siinä on joku tietty rauhoittava vaikutus. Ja mä tykkään siitä ihan tosi paljon. Ja mun ei siis Suomessa tarvi mennä mihinkään erämaahan. Mä en oo ihan niin HC-patikoija kuin Jaska. Et mulle riittää ihan puhdas ulkoilma. Ja se on ihan järjettömän siistiä, että meillä on Suomessa niin puhdas kaupunki-ilma. Tässä tulee mieleen semmonen, kun vajat pari kuukautta takaperin mä kävin tuolla Etelä-Koreassa, niin ei muuten ollut kovin puhdas kaupunki-ilma. Kun siellä ei Soulissa, siellä ei nähnyt niinku kaupungissa kovin kauas, ja joo, se näytti ihan siltä, kun siellä olisi sumusta. Mut joku tunnin verran mä ajattelin, että ihme sumu, usvane ilma.
Mutta sittenhän mä sen tajusin, että täällä on vaan niin paskanen ilma, että ei tämän mihinkään näe. Kaikista eeppisempiä kuin niillä jossain Kiinassakin, jossain kaupungeissa, joku iso skriini, missä ne niinku tekee auringon nousun, että jengi voi vähän niinku feikata sen, että tältä niinku luonnon kuuluisi näyttää. Mutta samaa siis meidän yhteinen ystävä Mikko esimerkiksi just tuli Hongkongista Suomeen ja näin, niin no on vähän sellaisia taas, että tota lähelle on vaikea nähdä usein, mutta se kiitollisuus, mikä tuollaisten niinku kontrastien kautta tulee, vaikka just Suomeen ja puhtaaseen ilmaan, niin ne on aika päräyttäviä. Oh. Miten jos mä mietin, ja siis Pekka oli kantamassa olympiasoihtua, mikä on mun mielestä myös vähän sellainen... No. Niinku, niin tuosta vaan positiivisen suomalainen olympiasoihtu, mitä näitä nyt on, niin mulla tuli puhtaasta ilmasta mieleen, koska yksi teema, mikä meillä Inspiradiossa on kertaantunut, on hengitys. Minkälaisia, teetkö sä jotain hengitysharjoituksia tai jotain, joo, koska toi linkittyy niin paljon hermoston toimintaan ja aivoihin, niin kerro vähän hengityksestä. Siis... Tämä Vaasa-konseptin kehittäjä antoi mulle semmosia vissi Ayurvedan hengitysharjoituksia muutaman. Ja muun muassa yksi niistä on silleen, että on vaan buddha-asennossa. Mä oon joka aamu ja hengitän 500 kertaa silleen, että nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Kaikki niinku palleaa myöten. 500 väkevä. Siinä se varmaan ottaa pari minuuttia. Siinä menee semmonen... 30 minuuttia, mutta silleen mä aloitan aamuni 6 päivää viikossa. Boom. On kova hei, toi on kova. Ja se on muuten lisännyt mun liikkuvuutta aika hyvin, että enhän mä päässyt siihen buddha-asentoon läheskään silloin, kun mä aloitin. Ja. Mut nyt alkaa löytyä jo puolikas lootus ja koko lootus hämöttää niinku tos ihan lähistöllä. Mikä, onko sulla joku seuraava sellainen tavoite tai lippu nimenomaan liikkuvuuden tai jonkun fyysisen jutun suhteen? Mitkä on seuraavia niinku tavoitteita? No. Muuta kuin koko lootus. Jos sä keulit, että sä oot seurannut mun Instagramin storyin, niin ootko sä pannut merkille, että mun hölkkä näyttää aika paljon rennommalta nytte. Se siis, kun mä kannoin olympiasoihtua, niin... Se mun hölkkä siinä niissä videokuvissa ei ole kovin kivan näköistä, mutta siihen nähden, että mä olin nukkunut niinku kahtena edeltävän vuorokautena yhteensä ehkä about 9 tuntia ja mä nukun niinku vuorokaudessa yhteensä, pyrin nukkua semmosen 10 vuorokaudessa. Niin siihen nähden se sujuu mun mielestä ihan kivasti se jolkottelu sielläkin. Mut. Niin ensi kesän tavoite on saada tai hölkkääminen niin oikeasti taas sille seuraavalle tasolle. Ja sit mennään vaan eteenpäin. Kerro mikä juttu on Fight Back Run, mikä sen konseptin ajatus on, ja avaa vähän Fight Back Run. Tää juttu lähtee... Tämäkin juttu, about kaikki jutut tässä
mun elämässä, tai vähintään puolet niistä lähtee vuodesta 2010, kun mä kärsin sen, tai mulle sattui se vahinko, että tuulen puuska tarttu muhun kiinni viimeisessä hypyssä. Ja mun elämä vaihtui ammattilaskijan urasta siihen, että mä, tai mun omaiset mietti, että avaaks mä enää ikinä silmiäni. Niin sit kun seuraava kesä meni maatessa sairaalassa neliraaja halvaantuneena, mulle tuli mieleen, että tässä vaiheessa kun tuli mieleen, niin mun kädet jo pelas, mutta mä en pystynyt kävelemään, niin mun mieleen tuli se, että miksi mä en juossu maratonia silloin, kun mun jalat liikkuu, koska maraton on ehkä siistein fyysinen suoritus, tai ainakin se korkein niin kuin standardi, millä liikkumista mun käsityksen mukaan mitataan. Niin mä mietin, että mä olisin helposti voinut juosta silloin maratonin, mutta mä en vaan viittinyt tehdä sitä. Ei tuntunut mukavalta. Niin mä mietin, että mä en varmaan enää ikinä voi tehdä sitä. Sitten mun jalat alkoi pikkuhiljaa pelaamaan, ensin liikkuu oikein jalan varvas, sit siitä jalat heräs henkiin. Mun tasapainosta ei ollut tietoakaan, mut mä ajattelin, että kyllä sekin vielä tulee. Ja joku päivä mä muuten vie juoksen sen maratonin. Tosta päätöksestä mä oon pitänyt kiinni. Ja sitten johti siihen, että vuonna 2013 tuli mieleen, että mä haluun, että kaikki muutkin ottaa itseään niskasta kiinni sohvaperunat ja tämmöiset niin kuin muut, ketkä ei vaan jaksa liikkua, niin että heidän pitäisi ottaa itseään niskasta kiinni, koska liikkuminen on ihan törkeen kivaa. Niin jos mä juoksen maratonin, niin mä haluun, että kaikki sohvaperunat tulee mun mukaan. Ja siitä lähti idea Fight Back Run juoksutapahtumasta. Se on 2,6 kilometriä Turun keskustassa se lenkki. Eka vuonna se kierrettiin kerran. Mä olin ihan kuollut sen jälkeen. Siis en ihan kuollut, mut en kovin hyvässä hapessa. Ambulanssikeikka siitä tuli. Sitten seuraavana vuonna mä tein tätä Vaasa-konseptia. Ja juokseminen ei oo sallittua siinä. Niin mä kävelin. Sitä seuraavana kävelin kans. Ja se 2,6 kilometriä tuplataan aina joka vuosi. Siinä on ollut 10 kilometriä nyt 2 vuotta, mutta ensi syksynä on puolimaratoni. That's what's up.
Ja nyt ei ole sitä Vaasa-konseptia enää pitelemässä mua. Ja musta tuntuu, mikäli Jaska antaa mulle siunauksen, tai oikeasti Jaskal ei ole mitään sananvaltaa tähän asiaan, mutta musta tuntuu, että nyt voisi olla semmonen tilanne, että Hyysalon hölkkäjalka nousee niin kepeästi. Tuohon käteen. Saattaa olla, että tulee vähän hölkötelty ensi syksyn pidempi matka. Lähtee ihan lapasesta. Ai et. Se on varma. Täytyy heittää välikommenttina tuohon, koska unen merkitys on sellainen, joka tässä ajassa lisääntyy, ja moni myös ylen katsoo sitä, koska jos me kuunnellaan, että mitä maailma sanoo, niin sähän nyt niin kuin saa nukkua käytännössä. Ja mä, saat sen kovempi, mitä vähemmän. Ja mä eilen mietiskelin tätä, mä kirjoittelin vähän juttuja ylös, niin että mitä jos nukkuminen olisi maksullista? Että sun pitäisi vaikka maksaa, sanotaan, että 5 tuntia maksas vaikka 6 euroa tunti, 30. Se olisi semmoinen perusjuttu. Mutta sen jälkeen jokainen tunti olisi vaikka niinku eksponentiaalisesti kalliimpi. Mm. Se olisikin niinku, sitten seuraava tunti olisi tuplat siitä ja näin poispäin. Niin se menee aika nopeasti kohtuu kalliiksi. Niin Pekkakin noilla 10-tuntisilla, se on vähän niin kuin jotkut räppärit laulaisi tuolla sillä, että nukuin 11 tuntia ja let it rain, että maksoi 5 hunttia ja näin poispäin. Että toi olisi ehkä enemmän myös sellainen kulttuurisifti, että jos sä haluat oikeasti huoltaa sun kehoa ja saada niin kuin just aivot puhistamaan itsensä ja kaikki tää, niin uneen taas iso lippu, laitetaan se tohon. Mulle herää ensimmäisenä kysymys, koska sun niinku toi mindsetti on niin niinku tommonen vaan heti just, että se on tossa. Mikä on ensimmäinen sellainen tavoite tai jonkinlainen juttu, minkä sä muistat, että sä olit vaan sillä, että mä muuten menen tonne? Niinku. Ihan junnuna vaikka, että eka asia, minkä sä olit sillä niinku tosi päämäärä tietysti tiesit, että toi on sellainen asia, minkä mä tuun tekemään. Mä kiipeen vaikka ton puun latvaan. Se voi olla joku temppu tai whatever. Niin kuin. Toi on tosi vaikea kysymys, koska mulla on ollut niitä päätöksiä niin monia. No, mutta tää on hyvä vastaus, koska se ehkä vastaa just siihen, että se on ollut enemmän tai vähemmän aina se sun juttu. Mennään aikakoneella vähän taaksepäin ja ajatellaan vaikka 10 vuotta sitten, vuosi 2008. Sä oot ollut silloin 18, köhkö. Mitä silloin sä oot miettinyt tuolla samalla ajatuksella, että tossa on seuraava maraton tai muuta? Missä sun niin kun tavoitteet tai sellaiset niin kun inspiraatiot silloin on ollut? Mä katsoin kaikkia ammattilaskijoita, jotka oli parempia kuin mä, niin ylöspäin. Ja mun tavoite oli voittaa X Gamesin suksi slopestyle. Piste. That's what's up. Jos mietitään nytten laajemmin ehkä just sitä, että silloin itsekin vanhana skeittari videon kohtuun vahvana kuluttajana, niin toi on ollut iso tekijä, että sä katot ihan tosi paljon ja mallinnat eri temppuja ja juttuja, mutta mitkä on tällä hetkellä sellaisia, onko jotain medioita tai ihmisiä tai jotain, ketkä inspiroi sua? Onko sulla jotain sellaisia niin kuin sankareita tai esikuvia tai jotain, ketä sä toistuvasti katot ammentaaksesi niin kuin tietynlaista tunnetta, että fight back? No, toi fight back, niin mulla ei ole siihen fight backin sinänsä esikuvia, koska
mä muistan silloin vuonna 2010, niin semmonen yhdysvaltalainen lumilautailija kuin Kevin Pierce, niin hänelle oli käynyt jotenkin samalla tavalla kuin mulle. Niin mä katsoin, että siis tää sattui 5 kuukautta aiemmin. Mä katsoin, että jos Kevin on nyt jo kävelykunnossa, niin mä pääsen kans. Ja mä faniitin Keviniä ihan täysillä. Mut sit vuodet vieri ja mulle tuli tää fightback, tai eihän se mistään tullu, mut mä sain idean saksalaisen Florianin kanssa brändistä nimeltä Fightback. Sitten mä omistin koko mun elämän käytännössä tälle ja omalle hyvinvoinnille, omalle Fightbackille, niin en mä oikeastaan, mä en pysty katsomaan muita yhtään silleen samalla tavalla, kun mä vaan näen sen, että ei kukaan voi tietää, eikä kenenkään tarvi onneksi tietää tästä polusta, millä mä rämmin. Mä vedän tän oman jutun niin toppiin, että sit mä voin sieltä topista kattoa ja jakaa sitä apua muille. Mistä sä pekkaat niinku haastavimpina hetkinä, kun varmasti ei ole aina ollut pelkkää tosiaan niinku ruusunlehdillä tanssimista, niin mistä sä oot löytänyt sitä niin voimaa ja uskoa ja luottamusta siihen, että sä oot nyt tässä, kun oot tehnyt jotain niin kuin ihan uskomatonta, niin siinä tosiaan varmasti moni olisi heittänyt jossain vaiheessa jo hanskat naulaa, että fuck it, että pötkötetään tässä nyt sitten loppuaika sairaalasängystä tai mitä ikinä, mutta niin kuin, mistä sä oot ammentanut? Onko se ollut joku siis niin kuin perheen tuki, äidin rakkaus, joku Akuankka-sarjakuva vai tai niinku, onko jotain semmoista, tiedätkö, että mitä sä oot aina muistellut, että vitsi, että tosta mä niinku ammennan? En mä osaa sanoa yhtä tommoista. Se on vaan mun mielestä kaikkien kombo, että kun elämällä on niin paljon tarjottavaa ja kun kaikkihan on mahdollista. Se on vaan musta itsestä kiinni, että mitä mä tällä elämälläni teen. Niin sit kun mä tajusin sen, niin mä päätin, että mä alan tekemään, ja sit mä oon vaan yrittänyt. On tullut epäonnistumisia, on itketty, on sattunut, mutta mul jostain syystä on semmonen palo tuolla takaraivossa, että mähän tuun täältä. Ja ei se onnistu, jos ei sitä oo sitä paloa tai liekkiä tai miksi sitä haluu sanoa. Se tahto, että mä tuun täältä. Uskotko sä johonkin korkeampaan voimaan tai suojelusenkeleihin tai miksikä ikinä haluukaan kutsua, niin onko sulla jotain tämmöistä niin kuin ylempää johdatusta tai kokemusta siitä? No, tää on hirveen vaikea kysymys, koska mä oon kuullut juttui, että ihmiset ois koomassa ollessaan jotenkin nähnyt
nähnyt jotain, mutta mä en ainakaan tiedosta, että mä olisin nähnyt yhtään mitään. Ja mä oon kuullut myös, että kun on koomassa, niin aivot on niin tiedottomassa tilassa, että eihän ne voi edes rekisteröidä mitään. Et ne näyt, mitä ihmiset on nähnyt, niin on tullut siinä just ennen heräämistä, mutta näyst puheen ollen, niin mulla on yksi tämmönen uskonnollinen kokemus. Mä olin pikku poika ja mä luulin, tai en mä sano varmaksi tätä, mut mä en kyllä tiedä, että mitä mä näin, mut mä näin, että joku hohtava juttu lensi taivaalla. Ehkä se oli mun suojelusenkeli. En tiedä. Ja mä voisin jättää tän auki, koska mulla ei ole sanottavaa siitä muuta kuin, että toi yksi syksynen ilta joskus, oiskohan ollut vuonna 1995, niin mä näin jotain. Mitään uskonnollista en oo kokenut sen jälkeen. Ja mä en tiedä, että en mä tiedä, mihin mä voisin uskoa, niin mä uskon itteeni, koska sit ainakin tietää, että ketä syyttää, kun ei onnistu. Näin. Tämä on taas se from religion to responsibility. Kyllä. Mulle oikeastaan herää kaksiosainen kysymys. Ensimmäinen on, onko joku asia, mitä sä pelkäät? Ja toinen on, että nyt jos sä mietit viimeistä 8 vuotta ja aika vahvoja isoja sisätöitä, niin onko joku asia muuttunut vähän niin kuin yllättävällä tavalla? Että sä oot löytänyt jonkun just piirteen itsestäsi tai jonkun paikan, mikä ei ollut vähän niin kuin siinä vanhassa Pekassa. Että sä huomaat, että sä suhtaudut tai ajattelet jostain asiasta tosi eri tavalla. Pelko, onko pelkoja? Ja mikä on muuttunut? No, käärmeet. Onko paha? On. Varsinkin semmoset pienet myrkylliset. Niitä mä pelkään. Ja sit mä en usko, että mä oon muuttunut niinku hirveän paljon muuten ihmisenä. Tietenkin arvostaa niinku eri asioita. Et esimerkiksi mä arvostan paljon korkeammalle lääkäreitä ja kaikkea niinku terveysjuttuja ylipäätään, koska terveys kuitenkin on semmoinen, mihin me voidaan itse vaikuttaa. Sä nyökkäilet siihen nuuskahuules. Ei pidä paikkaa. Oliko joku tietty lääkäri tai taho tai joku, jotka sä erityisesti haluaisit nostaa, kestä sulle jäi sellainen, että vitsi mitä niin kuin tyyppejä? Ei, mä en halua kommentoida mitään tohon kysymykseen, kun mä uskon, että semmosia lääkäreitä on, jotka tietää,
että mitä munkin pitäisi tehdä aivoilleni, että ne pelaisi paremmin, mutta mä en ole heitä tavannut. Toihan niin kun koko sun paranemisreissussa, tripissä ja tämänhetkisessä Pekassa, niin tuostahan on niin kun valtaiset määrät tutkimustakin, että miten, että kun sä suhtaudut tavallaan positiivisesti ja vähän niin kuin ilon kautta ja tämmöisen luottavaisin mielin koko paranemisprosessiin, niin, niin se saattaa ihan niin kuin järjettömästi nopeammin tapahtua. Tai jopa, että annas tämmöisiä ihmeparantumisia, mistä ei, mitä ei ole edes niin kuin uskottu tapahtuvan, että miten paljon mielen voima ja nimenomaan se, että sä uskot ja luotat siihen, niin auttaa siihen. Niin mitä tämä aihe ja läppäisyys herättää? No, mä en tiedä, et mitä tohon vois sanoa muuta kuin, että mun maailmassa se on vaan niin, että jos sulla on positiivinen fiilis, niin totta kai sä oot valmis tekemään enemmän töitä kuin jos sulla on negatiivinen fiilis. Ja aivojen ne vahingoittuneet hermoradat, niin ne voi löytää uusia teitä vaan työnteon kautta. Et mä en usko ihmeparantumisiin. Kaikella on joku rationaalinen selitys. Ja nyt mä rupeen käyttää tämmösiä rationaalissanoja. Vaikka mä just kuittasin Jaskalle siitä. Seura tekee kaltaiseksi. Ei nyt ehkä ihan niin käsitypornoa vielä ollut, mutta summauksena, että neuroneiden Tinder pitää saada hermosolutta löytämään hyviä pareja ja harrastamaan vähän seksiä keskenään, niin sitten siellä alkaa tapahtua. Ei niiden tarvi harrastaa mitään. Kyllä pitää. Aina pitää mainita seksi, jotta se myy. Sanot Jaakon mieliksi, Jaskan mieliksi, kato, niin hänkin on tyytyväinen. Joo. Hei, onko jotain tämä klassinen kysymys taisi olla meillä ykkösseasonillakin, että jos sä saisit pitkän viikonlopun saunoon jonkun kanssa Saimaalla tai näin poispäin, niin tuleeko mieleen jotain henkilöä? Joku, kenen tavallaan mieltä sä haluaisit lainata viikonlopun ajan? Kuka olisi sellainen henkilö, jota kohtaan sulla on uteliaisuutta? Simon Sinek. Kova. Onko ollut joku tietty puhe tai kirja, josta olet erityisesti saanut irti? Ylipäätään tämä Start with Why-konsepti. Se on kyllä vahvaa. Täytyy laittaa show notesihin ja muistutuksena taas tässä vaiheessa, että kaikki mainitut jutut ja muut löytyy inspirat.io-osoitteesta, mutta Simon Sinekin TED-puhe ja pari muutakin äärimmäisen viraaliksi mennyttä YouTube-haastattelua, niin on kyllä tässä ajassa ehkä enenevissä määrin myös muistutus just siitä, että moni nimenomaan tietää vähän niin kuin mitä tekee ja näin poispäin, mutta on hyvin vähän viettänyt aikaa sen kanssa, että miksikäs mä itse asiassa teen tätä. Ja, niin. Ja nimenomaan, että se menee yksilötasoon, se menee yrityskulttuuriin, se menee mihin tahansa mittakaavaan, mutta kova juttu. Mites Pekka, onks jotain kirjaa tai leffaa tai mitä ikinä, joka on, muistat, että olisi viime aikoina niin inspiroinut sua jotenkin tai jotain huikeita oivalluksia tuonut sun elämään? Start with why. Simon Sinek. Justhan sä sanoit sen. Mä olin taas kato, mä en kuunnellut niin, sori. Onks jotain all time niin kuin leffoja tai dokkareita tai jotain sellaisia, mitä sä ehkä suosittelet muillekin tai
Netflix-sarjoja, mitä tahansa? Onko jotain mediaa, mitä sä seuraat, vai enemmän vaan omia hommia? No, kyllähän mä omien hommien sivussa oon kattonut kaiken maailman Friendit, How I Met Your Motherit ja sitten White Collarit, Soitsit ja kaikki nää läpi. Ja hyvä viihde vaan on hyvää viihdettä. Sitten musiikki, niin siinäkin hyvä musiikki on tosi mukava kuunnella. Minkälainen suhde sulla on musiikkiin? Kuunteleksä sä päivittäin musiikkia jossain tietyissä tilanteissa? Käytäks sä sitä luomaan jotain tunnetiloja enemmän vai minkälainen suhde sulla on musiikkiin? Mä ennen kuuntelin aika paljon musiikkia, kun mä tykkäsin kuunnella aina, kun mä laskettelin. Siitä sai hyvän fiiliksen, mutta nykyään niin mä oon vähän laiska musiikin kuuntelija. Enemmänkin se just tuo vaikka videoihin hyvää fiilistä, että siinä on hyvää musiikkia aina välillä. Ja sitten autossa, kun istuu ja lukee, niin on se kiva, jos soi hyvä musiikki taustalla. Mites geimaus? Tykkäätkö pelaa jotain? Mulla siis ennen kuin vastaatin, oma tämmönen siis tämän hetken perversio, mitä en ikinä olisi uskonut, että löydän itsestäni, niin palapelien duunaaminen. Siis se on hämmentävän narkoottista touhua, mutta... Mutta onko jotain siis pleikkari tai lautapeli tai mitään tuommoista, mitä sä tykkäät? Ja ehkä vielä sitten, tai haluaisin myös liittää tuohon noin, että kun puhuttiin tuosta neuroniyhteyksistä ja näin, niin onko esimerkiksi jotain aivopähkinöitä tai jotain, mitä sä niinku tykkäät ratkoa tyyppisesti ja sitä kautta rakentaa lisää yhteyksiä tonne? No mä tykkään pelata Scrapplea. Se on kova. Onko se kova? On se kova. Eikö, onko sä kova? Tuu koittaa. Haaste on vastaan. Saimaanmökillä.fi Scrabble-turnaus. Se on kyllä hyvä peli. Digaa itsekin. Joo. Miten missä sä näet, tai mietitkö sä semmosia juttuja, että missä sä näet, voidaan, tai ihan omalla tavalla, niin itses 5 vuoden päästä. Onko perhettä, onko mökki Saimaalla, minkälaisia juttuja? No, meillä on jo perheellä isovanhemmilla mökki Kuolimolla. Et en mä mitään muuta mökkiä ole ostamassa. Se on mun mökki, se mökki. Onko siellä hyvä olla? On. Ja... Mä en muuten 5 vuoden päästä. Mä en uskalla sanoa noihin mitään, kun toi on jo toka tai 3. kerta, kun multa on tänään kysytty tänään sitä. Okei. Okay. Eikö silloin 3. kerralla jo pitää vastata? Joo, pitää, mutta toi taisi olla vasta toinen. Heittäkin. Kysy Jaakkosta. Mutta ehkä niinku summauksena tässä vaiheessa, niin mihin sun aika menee tällä hetkellä? Mitkä on niitä asioita, mitä sä teet sen lisäksi, että sä treenaat kovaa ja kehität ittees ja näin. Sä käyt puhumassa ihmisille ja näin poispäin. Mitkä vie sun aikaa tällä hetkellä? Matkustaminen sinne, missä mä avaan suuni seuraavaksi. Sitten
syöminen. Se on tärkeä. Nukkuminen. Ja sitten on ne suihkut ja saniteettitarpeet ja mitä näitä nyt on. Välillä mä katson niitä TV-ohjelmia, mistä puhuttiin. Eihän me olla puhuttu tässä mitään muuta kuin, että mitä mä teen. Mut puhekeikkaa on ilmeisen paljon. Tykkäät sä esiintyä ja puhua? No, ei mua silleen, niin kuin väkisin esiintyminen on aika turhaa mun mielestä, mut kun mun mielestä mulla on myös aika paljon sanottavaa ja mä tiedän, että mä pystyn inspiroimaan tosi monia ja antamaan monille täällä mun tarinalla jotain. Niin mä tykkään kertoa sitä ja tykkään saada nähdä sen, miten ihmiset saa siitä itselleen jotain, ryhdistäytyy. Onko luennoilla joku tietty juttu, säkin oot monta vuotta puhunut ja tosi paljon, niin onko joku tietty asia, mistä sä puhut, mistä sä saat erityisen paljon palautetta? Mitkä on, niinku, voiko eritellä jotenkin, että mitkä asiat on kolahtanut ihmisille vai onko se koko tarina? On niille kolahtanut tietyt asiat ja sekin varmaan vaihtelee tosi paljon sen mukaan, että millä fiiliksellä mä itse puhun mistäkin tai että millainen fiilis mulla on sinä päivänä, kun mä puhun. Et mä en haluaisi eritellä, että mistä asiasta ihmiset ottaa eniten fiilistä. Mun mielestä on vaan kiva nähdä, kun ne fiilikset tulee. Sä tykkäät kuitenkin auttaa Joo. ihmisiä, eiks niin? Tykkään. Onks jotain semmoista, mitä sä toivoisit ehkä niin kuin voivas tehdä vielä enemmän. Ihan niin kuin mitä vain. Tai jotain vaikka mitä sä et ole kokeillutkaan vielä. No. Totta kai jos sä et mitään oo musta muuta oppinut, niin mulla on semmonen mentaliteetti, että toi taivas on rajana ja ennen kuin se taivas tulee vastaan, niin me ei olla valmiita. Niin totta kai mulla olisi hirveän paljon, mitä mä voisin tehdä, mut sit pitää realistisesti ajatella, että mihin sen ajan haluaa käyttää. Et mä haluun auttaa mahdollisimman monia ja sille mahdollisimman merkityksellisesti. Se, jos mä käyn lahjoittamassa kaikki rahani vaikka Suomen köyhille ihmisille, niin parantaa varmasti muutaman kymmenen suomalaisen elämää tosi paljon, ainakin hetkeksi aikaa. Mut en mä silloin saavuttanut oikeesti mitään niinku kovin isoa. Onks jotain, mitä
sä teet ennen luentoja nimenomaan sen tunnetilan? Pyritkö sä hakemaan tietyn fiiliksen ennen luentoja tekemällä jotain tiettyjä juttuja, nukkumalla päiväunet tai tekemällä jonkun treenin tai juomalla puoli litraa kahvia? Tai onko sulla jotain sellaisia, mitä sä teet ennen luentoja? Hengitysharjoituksen tai mitä ikinä? Joo, mä teen aina riippumatta siitä, mihin aika luento on, niin hengitysharjoituksen ennen sitä. Että vaikka luento olisi 7 illalla, niin mä oon tehnyt se hengitysharjoituksen aamulla. Sehän käytiin läpi aikaa. Missä sä oot ollut? Mutta, koska meikäläisen mielestä Pekka on ehkä yksi maailmankaikkeuden hauskimmista tyypeistä, niin mun täytyy kysyä, että muistatko, milloin on ollut viimeksi hetki, kun sä oot nauranut niin kuin aivan vatsakippurasta? Mikä on ollut, muistuuko joku tilanne, milloin on ollut niin kuin erityisen niin kuin yläaaltoinen fiilis? No, sitä, että milloin mä oon nauranut kuset housus, mä en muista, mutta varmasti niitä tilanteita on ollut tässä lähikuukausienkin aikana. Ja yläaaltoinen fiilis, niin mun mielestä tämä haastattelu on ollut aika katorajassa koko ajan. Mut kun sä sanoit, että sun mielestä mä oon hauska, niin en mä naura omille, tai oikeesti mä nauran aika paljonkin omille jutuille. Oma vitsi, paras vitsi. Nimenomaan, mut muuten ei niinku tuu mieleen semmosia ihan kultaisia heittoja, paitsi että onhan meillä ollut Jaska joskus aika hauskoi. Vaikea nähdä. Hauskoi sananvaihtoi. Ai että. Mikä on sellainen paikka missä tahansa maailmassa, jos sä saisit nyt niin kuin sanotaan huomiselle teleportilla mikä tahansa lokaatio, kenen tahansa kanssa tai näin poispäin, niin tuleeko mieleen joku paikka, minne sä, ei tarvi olla niin kuin kaikkien aikojen paikka, vaan just tässä hetkessä, onko joku paikka, minne sä kaipaisit? Siri. Tonne Japaniin laskee hyvin syvää puuteria. Ai että. Miltä on muuten tuntunut laskea nytten? Mitä fiiliksiä? Varmaan melko ristiriitainen tai just sillain, että aivot niin kuin taas tietää erilaisia liikeratoja ja sitten keho tulee vähän perässä, niin varmasti hymy naamalla ja näin, mutta miten summata? Miltä on tuntunut laskea? No, jos mä sanon sen ekan kerran, kun mä laitoin sukset jalkaan, silloin kun kukaan ei uskonut, että ikinä voisi tehdä jotain tämmöstä, niin suoraan sanottuna se tuntui kamalalta. Hmm. Mä en osannut tehdä yhtään mitään ja mä olin tavannut asusukset jalassa. Mut kyllä se hauskaa oli silloinkin. Ja nyt mä itse asiassa olin just tahkolla laskemassa. Ja se oli tosi hauskaa. Pikkusen heräs silmät eloon. Tähti sä nettikutit.
Mä olin kysymässä, mä en tiedä, tarvii sitä edes kysyä enää, mutta katsotaan, jos keksit joku toisen vastauksen, että mitä onni ja onnellisuus merkitsee sulle? Pystytkö se kiteyttämään nyt johonkin? Se merkitsee elämää. Elikkä se on niinku mun mielestä kaikki. Hyvä vastaus. Piste, Tuomas. Piste. Se on aika siinä. Onko sulla ollut joskus menneisyydessä tai tällä hetkellä jotain sellaisia harrastuksia tai salaisia juttuja, mitä ihmiset ei tiedä, mistä sä oot innoissaan? Joku siis harraste tai vähän tällainen palapelijuttu tai muu, mutta joku asia, mitä ihmiset ei tiedä susta, missä sä oot hyvä tai mistä sä oot innoissaan? No, perhokalastus. Ei. Hei, tällä puheella niin täytyy lähteä joskus. Mites Lappi? Maistuuko äijälleen? Kyllä. Mites ja ehkä joku Norjan Lappi vielä vähän vuorijonoa ja joku kiva koskisiimis, taimenet ja lohet hyppii, niin onko se yhtään niin kuin, minkä tyyppinen ajatus? Tuomas on tässä välillä ihan hyvä. Se ottaa kaikki vesivärit ja pensselit ja muuta ja sit se rupeaa niinku maalaamaan. Ja sit siinä tuli valmiina ehkä yksi pitkä tolppa ja kyllä. Perhokalastus. Joo. Onks jotain vakkaripaikkoja tai reissuja, mitä tulee tehtyä säännöllisesti vai ihan miltä tuntuu? Kesämökki Kuolimol. Ja siellä on Siian pintaperhokalastus. Oi. Se, mistä mä oon aloittanut tän jutun joskus reilu parikymmentä vuotta sit on. Mut nykyään ne on semmosia kynän mittasi, mut mulla on ennätys 1,450 kg. Oho, pintaperhosiika. Joo. Ei vajaa ollut vajaa puolitoista metriä. joo, siis minimissään. Mitä tykkäät sä kalaa syödä esimerkiksi siikaa? Sehän on todella maistuvainen. Joo, tykkään. Kraavin, savustus, kaikki muodot. Ehkä mun pitää sanoa, että joku loimulohi, se on niin aina. Se on aika... Sitäkin siellä Lapissa niin jostain syystä on kyllä tarjolla niin vähän joka kodassa, että siellä kyllä yhdistyy nimenomaan itselle niin kyllä paljon hyviä asioita. Jos meikäläinen tulisi tällaisena niin kuin vuokrasankarina kasa Hyysaloon vähän leikkimään alastonta kokkia sinne aamulla, niin minkä tyyppinen olisi Pekka Hyysalon täydellinen aamiainen? Mitä niin kuin kuuluisi siihen kattaukseen? Ai. Pähkinöitä, siemeniä, sit hyvää jogurttia, semmoista maidotonta ja sit hedelmiä. Erittäin hyvää munakasta, eikä ees alastoman kokin munista. Vähän fetasin P-pisteiden väliin, että josko yhden munavitsin saisi poistettua tästä. Ja todella hyvä kahvi. Tummapahtoista vaaleita. Erittäin tummo. Mustana. Ei. Kun paljolla kauramaidolla. Saanko mä jakaa tuossa siis? Tuossa ennen kuin tultiin, kiitos, niin kysyin, että miten sä maistuisit Pekalle tuosta kahvia ennen kuin aloitetaan? Joo, että isolla maitovaralla. Itse tykkään myös isosta maitovarasta ja nimenomaan kookos tai jostain muusta tuommoisesta maidosta. Ja laitoin sitten mielestäni siihen semmoisen itselle, niin ei mennyt läpi. Heilahti lattialle. Joo, uutta kuppia. Onks toi susta iso maitovara? No et sä sanonut, sä sanoit sen ihan positiivisesti, mut sit nöyränä
vähän isommalle. Yhden sua yhteen. Mm, kyllä. Tämä on mun mielestä tää on hyviä juomien väärinkäyttö. Mutta kukin tavallaan. Niin, kyllä. Ei kun ite kans dikkaa nimenomaan. Et joskus on sit semmonen espressohetki, että se otetaan nimenomaan tukkana. Totta, mutta se ei oo joka hetki. Ei kun se on spessu. Jaakko ei jaskaan tajunnut kaikki. Mitkä on sellaisia niinku Pekan the herkkuja? Jos pitäisi niinku tavallaan luoda sellainen kello on 17.22 ja mä oon pikkasen ottanut siellä kissajoogaa sängyllä ja oi, että nyt vois ottaa ihan pienen sellaisen hedonistisen hetken, niin mitkä on sellaisia niinku ultimaattisia mässyjä? Kermaperse gourmet. Tekis mieli sanoa ehkä jotain. No, mä tykkään tosi paljon isoäidin letuista. Reilusti kermavaahtoa ja semmoista tosi hyvää mansikkahilloa. Se on klassikko. Piste. Kyllä. Tää on hyvä psykoanalyysi myös. Vähän niin katsoa, että mihin suuntaan saat kallella. Niinku... Itse olisin mennyt enemmän ehkä tuolla vadelmahilloa, että vähän no. Just niinku. No, sä jäätelömiehiä vai lettumiehiä tai... Kyllä. No. Jäätelö on myös tosi hyvä. mikä maku? Kinuski karpalo. Aika spesifi. Oho, aika spesifi. Se tuli puun takaa. Oh. Kinuski karpalo. Tuleeko mitään tota, jos tässä pikkuhiljaa ruvetaan paketoimaan, niin tuleeko mieleen jotain vielä semmoista, mikä olisi sydämellä tai mikä olisi kiva jakaa justiin tänä päivänä? No, se, että jos tässä oikeasti aletaan laittaa pakettiin juttuja, niin mä haluan aloittaa jaskasti ja laittaa sen pakettiin. Mun mielestä paras juttu oli joskus, oltaisiko me oltu Levillä? Levillä oli tota Pekka ja mä just sovittelin tätä Fightback jotain tota pipoa, tai me spekuloitiin jotain, että sopisiko mulle pipo tai jotain, ja Pekka tulee siihen ja vetää sillain, että sä oot kyllä sen näköinen jätkä, että vittu kypärä päällä. Kypärä olisi enemmän äijän juttu. Ei voi kuin arvostaa, mutta tota, ehkä me voidaan ottaa sitten semmoinen niin kuin Fightback-paini jossain Aurajoen rannassa öljyttyinä. Kyllä. Mä siis, kesällä 2018. Mä tuun sen kattoo kyllä. Joo. Hei, vitsi miten siisti. Onpa tota, todella hyvä mieli tosiaan, että pääsit paikalle. Ja kyllä joudun jakamaan kyllä tuon yläaalto-meiningin, että on ollut kyllä todella inspiroivaa. Ai mä luulin, että joudut jakamaan sen, että säkin haluat laittaa pakettiin. Mutta Jaska tietää sen, plus että mä en nyt viitti, että hän koe tuossa, että joka suunnalta tulee paketointia, niin vähän perjantai kunniaksi, niin hilariat vähän pakettiin. Niin laita talloksi sitten tonne ja kypäräkin tulee. Tällä voidaan ottaa tota nyt meininki haltuun ja muistikortteja ja muut. Täällä on tota kaikenlaista. Mutta tota, ehkä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin otetaan jossain vaiheessa vaikka revanssia Pekka vielä, mutta tota, oikeasti sydämellinen kiitos kun kävit täällä. Onko joku tota, fightback.fi, Fightback Run, onko jotain mihin ihmiset voi osoittaa supporttia, missä sä Instagramissa huudatat paljon, onko medioita missä sä oot aktiivinen, mistä ihmiset löytää sut? Fightback.fi on semmonen paikka, mihin mä oon kirjoittanut blogia melko aktiivisestikin joskus vuosia sitten. Mut nykyään niin Instagramissa
Fight Back Pekka, Facebookissa Pekka Hyysalo, se julkisuuden sivu. Ei kannata lisätä mua kaveriksi, jos ei tunne mua. Niin, noil pääsette alkuun. Twitteriin mä tykkään käyttää joskus. Se menee vähän sille aallon lailla, miten paljon mä tykkään twiitata. Mulla on joskus tosi hyviä ajatuksia, joita mä jaan siellä. Et jos uskaltaa, niin kannattaa ottaa sekin seurantaa. Onks jossain näkyvillä tapahtumia, missä sä oot puhumassa, vai onko ne suurin osa taitaa olla kuitenkin yritystilaisuuksia ja suljettuja, niin näkyykö avoimia luentoja jostain? Instagramissa. Mä en usko, että vielä on semmoista, mistä näkyisi avoimia. Mut ensi viikolla on Helsingissä avoin luento. Ja kyllä niitä pitää alkaa keräämään johonkin silleen, että ihmiset voi tulla kattoo. Mut kun tässä on ollut niin kiire soittaa sitä suuta, että virittäminen on jäänyt vähän vähemmälle. Hei. Liike on lahja. Nyt velliperseet. Perse ylös penkistä. Kyllä. Vielä yksi perse ihan vaan periaatteesta tähän lopuksi. Pekka Hyysalo, iso käsi vierailusta. Hei. Kiitos.